Avoin tutkimus ja Creative Commons. Tekijänoikeus suojaa erilaisia oikeuksia, joiden käyttöön avoimessa tutkimuksessa tarvitaan sopimus. Sopimukset mahdollistavat tekijänoikeuslain suojaamien tutkimusaineistojen käytön. Creative Commons 4.0 lisenssit ovat valmiiksi muotoiltuja sopimuksia. Sopimuksessa aineistojen avaaja tarjoaa käyttöoikeuttaan lisenssin ehdoilla. Käyttäjä hyväksyy nämä ehdot. Lisenssi on sopimus. Lisenssistä käytetään myös nimitystä käyttölupa. Aineiston avaaja on käyttöluvan antaja eli lisenssoija. Aineiston käyttäjä on käyttöluvan eli lisenssin saaja. Creative Commons 4.0 lisensseillä voi avata tutkimusaineistoja, julkaista avoimesti tutkimusartikkeleita ja julkaista avoimesti oppimateriaaleja. Creative Commons 4.0 lisenssit ovat selkeitä kansainvälisiä käyttölupia. Creative Commons-lisenssit ovat syntyneet yli 70 oikeusjärjestelmän lakimiesten yhteistyöllä. Creative Commons 4.0 lisenssit huomioivat eurooppalaisen sui generis tietokantasuojan. Suomessa Creative Commons-järjestön yhteistyökumppanina toimii Aalto-yliopisto. CC-lisenssit ovat syntyneet yliopistomaailmassa ja Creative Commons-lisenssit sopivat erityisen hyvin yliopistojen tarpeisiin. Avointen tutkimusmateriaalien julkaisemiseen soveltuu tietokantojen suojan huomioiva CC-nimeä 4.0 lisenssi. Creative Commons-nimeä käyttöluvan ehtona on, että käyttäjä nimeää tekijän tai tekijät ja esimerkiksi yliopiston ja rahoittajan sillä tavoin, kun lisenssin nimeä ehto vaatii. CC-nimeä 4.0 lisenssillä julkaistuja aineistoja voi vapaasti käyttää jatkotutkimukseen, mikä on tärkeää yliopistoille ja tutkijoille. CC-nimeä 4.0 lisenssillä avatut aineistot voi käyttää myös kaupalliseen tarkoitukseen hankkeissa, joissa on yrityskumppaneita ja kaupallisen hyödyntämisen tavoitteita. Tietokannan metadatan käytettävyys edellyttää luopumista myös metadatan tekijöiden nimeämisen vaatimuksesta. Luopuminen saavutetaan CC0 avulla, joka on yksipuolinen oikeuksista luopuminen. Myös monia tietokantoja avataan CC0 avulla.